Palveluyritykset, jotka käyttää Google-mainontaa, heittää rahaa hukkaan, koska jos sun sivuille tulee Google-mainonnasta esimerkiksi 500 ihmistä ja heistä 5 ottaa yhteyttä ja sitten heistä 2 päätyy asiakkaiksi asti, niin sitten kun halutaan lisää niitä asiakkaita, niin yleensä ratkaisu on nostaa sitä mainosbudjettia, eli nostaa sitä niin kuin vierailijoiden määrää. Mutta jos me huomataan, että hetkinen, meidän verkkosivuille tulee 500 kävijää ja heistä vaan 5 ottaa yhteyttä. Että sehän on vain 1% konversio. Joten jos me uudistetaan ne verkkosivut ja saadaan konversiot esimerkiksi 3%, niin yhtäkkiä me saadaankin sillä samalla mainosbudjetilla 15 yhteydenottoa ja 6 asiakasta. Ja by the way, jos sä mietit, että kaipaisiko sun verkkosivut uudistusta, niin mä oon Mikko Verkamolta. Mun sivuilta pystyy käydä pyytämään maksuttoman verkkosivuauditoinnin, jossa mä kerron kuinka paljon paremmin teidän verkkosivut vois tuottaa yhteydenottoja. Mutta fakta on siis se, että liian moni palveluyritys ajattelee, että heidän verkkosivut on irrallinen osa sitä markkinointia, vaikka se on se koko selkäranka, mikä pitää se homman pystyssä.